Hei, mun nimi on Sauli Tiitta. Hyvää perjantaita 13. päivä. Toivottavasti tämä päivä on hyvin onnekas, eikä kuuluisalla tavalla epäonnekas. Kun jotkut luulevat, että 13. päivä perjantai olisi jotenkin epäonnekas. Mutta hyvää näin, joulu tässä lähestyy ja jolkottaa ja näin. Mutta katsotaan sitten shakkipelejä. Ja tänään meillä on vuorossa peli Matisson vastaan Tartta Cover. Pelattu Budapestissa 1926. Ja tämä Tartta Cover, tämä on semmoinen jännä kaveri, koska hän on aika kuuluisa yhdestä toisesta pelistä, jossa hän meni pelaamaan retiä vastaan, näytän sen tässä nopeasti, jossa hän meni tällaisessa asemassa niin lyömään ratsulla täältä E4:stä sotilaan, anteeksi, taisi syödäkin ratsu, ja valkea teki tässä kauniin shakkimatin täältä näin, au, lähetti G5 shakki, kaksoshakki ja sitten taisi tulla kuningas vissiin E8 ja sitten tuli tornimatti näin. Ja hän on kuullut se tästä, että avaus meni vähän pieleen. No, ei siinä vielä mitään. Tässä pelissäkin meni aika lailla pieleitä avaus, mutta ei aina tässä häiritä, vaan katsotaan silti tämä seuraava peli. Eli hän on vähän tämmönen avauksissa epätarkka ehkäpä. Hän oli ihan maailman parempi pelaaja, toi Viinin peli, mikä äsken katsottiin, pelattu 1910 ja tää oli 1926 sitten pelattu tosiaan Budapestissa, vaihtanut vähän maata, mutta ei hirveän kaukana toisesta itse asiassa. Tämä on tämmöinen vastaanotettu daamikampiitti, tätä voi pelata. Itse olen pelannut tätä hyvin paljon. Ja tässä saa muista avattu keskustaa heti ja ei tule kovin suljettu asemaan, mutta valkeilla voi tässä silti olla jotain pientä etua. Tähän on muuten semmoinen avaus viikon vinkki niksi juttu, että jos tulee tämä ratsu C3, niin tämä A6 on ihan mielenkiintoinen. Koska siihen yleensä ei kannata siitä sitten tätä A4. Vaikka se estääkin B5, niin sitten tästä musta tekee silleen jännästi, että se lähtee painostaa tuota D4 tuossa kovasti. Ja sitten kun sitä yrittää suojella, niin tässä voi jopa pelata E5 tässä näin. Niin tämä menee aika villiksi tämä peli. Ja ihan pelikelpoista pitäisi olla mustalle. Ja jos tulee D5, niin sitten se ratsu dyykkää tänne A5 ja suojaa tuota kamalaa tärkeitä sotilasta, ei se nyt niin tärkeä ole, mutta kuitenkin sotilas kuitenkin. Ja sen jälkeen voi myös tulla B3 jossakin muun, missä musta voisi olla jopa etua tässä. Mä oon joskus pelannut tällä lailla jotain virolaista suurmestaria vastaan ja tämän tyyppisesti pelasi ja sainikin etua. Ja miten tämä virolainen suurmestari teki? No se pelasi samalla lailla itse sitten mustilla ja voitti pelin noin puoli vuotta meidän pelin jälkeen. Mä kävin onnittelemassa, että hyvän avauksen olet löytänyt mustille. No, anyways, mutta tämä A4 ei siis ole hyvä, vaan sen pitää valita jotain muuta. Monet ei pelakaan tätä ratsu C3 tässä, vaan tekee sitä tai muuta. Mutta, E6 tuli. Hyvä Tartta Cover. Se on ihan hyvä siito. Ei siinä mitään. E3, ja musta voi tässä hetikin lähteä hyökkää keskustaa vastaan tässä. Voi myös pelata ratsu F6 täysin ok siirto. Ei siinä mitään. No, tässä voisi sen lyödä, jos haluaisi. Näin, plop. Ja sitten peli tulisi näin, mutta se tulee usein siitovaihdon ihan samaa asemaa. Näin. No, tässä musta voi palata B5. Lähtee uhkaan lähettiin. Ja nyt tässä onkin mielenkiintoista miettiä, että mihin se lähetin pitäisi laittaa. Kun sillä on kaksi aika hyvännäköistä paikkaa. Joko B3 tai E2. Monille ehkä tämä B3 näyttäytyy hieman parempana siitona, koska se ei peruta niin paljon taaksepäin ja uhkaa, että keskustaa paremmin. Mutta tässä on omat juttunsa. Tässä peli voisi mennä vaikka tähän tyyliin, että lähetti B7, daamia 2. Valkeahan tuota torni tälle D-linjalle. Ja nyt tässä on yksi tämmöinen muunnelma, jota mä oon pelannut joskus aikoinaan aika paljonkin. Tai siis, jos valkea haluaa mennä tähän. Tähän tämmöistä yhteispeliä nämä avaukset, että miten nämä avaukset oikein menee. Ja tässä tulee tämmöinen jännä vaihtokaupparulianssi, jonka jälkeen sitten lyödään tornilla. Ja nyt näyttäisi, että tämä on vähän vaarallinen tämä keskusta avautuminen, mutta itse asiassa musta pärjää tässä yllättävän hyvin. Se voi pelata tässä erilaisia asioita, kuten esimerkiksi lähetti E7 ja sitten tässä voi pelata erilaisia asioita myöskin. Voi pelata daamin B7 tai sitten jotain muuta. Itse asiassa mä oon vissiin muistaakseni pelasin tätä daamin B7 kautta tätä peliä, jolloin sitten tulee tämmöinen lähetti G5 ja F6 ja tämmöinen muunnelma, joka on ihan mielenkiintoinen, ei siinä mitään. Tässä voi pelata jopa ratsu B6 tässä ja lähtee uhkaille tornia tossa, jolloin valkeen ei ehkä tarvi väistää sille ihan aina minnekään, mutta
kyllä sitäkin voi tehdä. No, mutta jotain tämän tyyppistä peliä tässä voisi tulla. Mutta lähettiin 2 on kyllä ihan mahdollinen ja se ehkä näyttää vähän huonommalta, mutta siinä on se idea, että se voi tulla joskus tänne F3 tälle diagonaalille, kunhan ensin ratsuu väistänyt tuosta pois. Se on ihan joustava hyvä siito, ei siinä mitään. Nyt olisi pienen päältä lähetti B7 tulla sille diagonaalille niin kuin ensimmäisenä, jolloin valkee joskus se haluaa lyödä tänne. Näistä mä en tykännyt silloin joskus, että tästä voi vaihtua kuningattaret tässä linjalla. Ja tälleen voi hyvin pelata ja tää on hyvin tasaista peliä sitten. Ja lyödään lähettillä pois toi sotilas ja näin. Mutta jos tykkää pitää daamit laudalla, niin tää on vähän huono muunnelma sitten sille valkeille tai mustalle pelaajalle. Tässä tuli ratsu C6, joka on vähän huonompi siito. Ja valkeen löi tuolta C5 sotilaan. Nythän sitten daamit voisi taaskin vaihtaa. Mutta kun tämä Tarttakover oli vielä niin hyvä pelaaja, se ei halua vaihtaa daamia, niin se ei sitten tee niin, vaan pelaa daami C7. Mutta nyt tässä on vaarana, että valkeen saataisiin vähän etu. Ai. Se on vaarana. Nyt voisi pelata heti esimerkiksi tälleen lähetti D2 sillä idealla, että tuodaan nyt äkkiä torni tänne esimerkiksi C-linjalle. Ja näin, niin valkeen varmaan saisikin tästä etua. Toinen vaihtoehto on ratsu D4. Aina täysin ok siitä. Ja nyt sitten musta mokas, mutta tää on nyt kyllä jo valkeille parempi asema. Eli musta ei ole sanonut oikein kunkkuu pois keskustasta. Sillä on vähän nappuloita kehitys vähän pielessä tai myöhässä. Ja sitten sillä on valkeilla väliaikainen sotilas enemmän. Tosin se näyttää vähän heikolta. Mutta tässä on sitten armaan pitänyt palata B4. Ja sitten ratsu singahtelee jonnekin ja sitten ehkä lähetti B7. Ja toi sotilas itse asiassa säilyy hengissä. Ja se antaakin tässä valkeille aika isoa etua. Mutta nyt tuli sitten se paha virhe, koska musta löi sen sotilaan sitten pois. No, tässä nyt sitten voi miettiä, että mitäs tässä nyt oli niin pahaa. Tämä näyttää aika kivalta. Tässä on valkeilla yksi siirto, joka on tosi hyvä. Sitten kaikki muut siirrot onkin aika tasaisia. No, löydätkö sen hyvän siirron valkealle? Ja niin kuin tuossa kuvauksessa oli, että valkea, mitäs siinä olikaan, täytyy luntata. Valkea voittaa ratsun avauksessa. Löydätkö tapaa, miten valkea voisi... Voit lyödä mustalta ratsun pois. No tätä ratsua täällä on vaikea lyödä, ei mikään nappula. Toi ratsu, hei, täällähän on ratsu, syödä pois. Mutta nyt mä puhuin, miten niin mukavas voittaisi. Niin, sit on vähän outoa tässä. Ja nyt, tää onkin hyvin mielenkiintoinen juttu. Tämän Sakikirjan mukaan, 1000 parasta lyhyt peliä Sakissa, sen mukaan peli loppu tähän. Ja myös muistakin, mä netistä etsin, niin muistakin viitteistä kävisi ilmi, että peli loppui tähän. Mutta mun omasta shakki-tietokannasta löytyi peli, jossa oli just nämä samat pelaajat. Ja peli vielä jatkui itse asiassa tässä 18 siirtoa. Niin nyt onkin mielenkiintoista miettiä, että kumpi on oikeassa. Tämä kirja ja muut lähteet vai shakki-ohjelma, josta tulee tämä peli annettuna, että olisi pelattu. Katsotaan ne vikat siirrot, mutta miksi tämä nyt oli niin huono siitä? Paras siirto nyt olisi ehkä pelata lähetti B7, mutta sittenhän se on aika huono juttu. Ratsu palaa takas ja valkeilla on ratsu enemmän. Ja näin sitten väitetään, että tämä peli on jatkunut. Katsotaan, miten se jatkuu. Mutta mikä tässä nyt on, ettei se daami halua sitä lyödä? No, nyt tässä oli aikaisemmin puhetta siitä, että musta ei tuonut tämä lähetti tälle diagonaalille. Ja itse asiassa, jos se nyt olisi siinä, niin täällä olisi jopa Matti Uhkoskin, mutta nyt se ei vaan ole siellä se... Siellä diagonaali se lähetti. Niin tää on valkeelle, voi ehkä päästä itse tälle diagonaalille jotenkin. Ja se pääsisikin juuri tällä lähetillä, josta oli puhetta, että se oli aika ovela, että sitä ei viety tänne B3, vaan että se vietiin tänne E2, niin sen voi pelata tälle, niin sehän tulee lähetin länsiväylälle, niin kuin mä sitä kutsun, tämmönen supervaltatie, millä pääsee nopeasti paikasta toiseen, niin uhkaa kuningatarta, ja vaikka tähän laittaisi ratsun väliin, niin se ei oikein auta. Se vaan huonontaa asemaa itse asiassa. Valkea lyö sen pois. Ja nyt jos sen sitä lyö takaisin, niin voidaan lyö sen lähetillä. Ja täältä edelleen tippuu nappulaa, mutta tässä tippuu myös tuo sotilas tuossa kaupan päälle. Eli tämä vaan huonontaa tilannetta. Eli tässä pitäisi väistää kuningattarella. Mutta eiköhän se lähetti sitten käy syömässä ton tornin. Ja valkeilla on todella iso etu. Mattisonilla olisi iso etu tässä. Mutta katsotaan nyt, koska mun on mielenkiintoista, että jatkuuko tämä peli? Eli peli mun mukaan meni tähän tyyliin, että valkee tässä kehittelee nappuloita ja vaikka musta nyt voittaa kun sotilaan väliaikaisesti, niin se ei nyt hirveästi auta. Valkee lähtee vaihtamaan daameja ja teukkaa Mattiakin aikamoista ja valkeuttaa
avoimen linjan haltuunsa ja peruttelee lähetillä ja tuo nappulat peliin. Ja musta ei mielellään vaihtaisi nappulaa, mutta tässä on jo vähän pakko vaihtaa nappulaa, koska nappuloita muuten tippuisi. Ja sitten tällä lailla vaihtuisi daamitkin. Ja, eli jos teillä on joku ratsu tai lähetti enemmän, niin sitten kannattaa keskittyä upseereiden vaihtamiseen ja mennä loppupeliin, jossa sitten on se upseeri enemmän. Ja nyt tässä näin, niin musta sitten tämän mukaan olisi luovuttanut peli. Hyvä. Mutta joka tapauksessa niin tai näin, niin tässä asemassa, joka tässä asemassa tai tuossa äskeisessä loppuasemassa, niin sitten Tartte Cover olisi luovuttanut peli. Mutta tässä tämä kyllä peli ratkee, että upseeri siellä lentää siirrossa 11. Ai. No niin. Kiitos tästä. Ja hyvää jatkoa. Muistakaa tilata kanava ja näin. Mutta lopuksi katsomme shakkimattitehtävä. Ja tässä olisi tehtävänä tehdä valkealle kahden siirron shakkimatti. Ja valkea aloittaa siitä kaksi kertaa. Musta siinä välissä yrittää puolustaa, mutta ei onnistu, vaan shakkimatti sieltä tulee. Ja tämä nyt ei tällä kertaa ole ihan niin vaikea kuin tuo ehkä pari päivää sitten tehty tehtävä. Eli siitä vaan ratkaisemaan. Voitte vastata sinne YouTubeen sinne, mikä se on, kommenttikenttiin. Ja tsemppiä ratkaisu. Moi moi!